Mä oon Hemminki Haapojan Marja ja käsityöstä innostunut jo pienestä pitäen, että on kyllä ihan tenavasta saakka tehnyt monenlaisia juttuja. Kyllä se, mitä mä saan käsitöistä, niin se on just se rentoutuminen ja se oman kädenjäljen näkeminen. Sitten ne valmiit tuotteet tietenkin, että ihana esimerkiksi antaa lahjaksi jollekin. Et kyllä se on se semmoinen, että kun sieltä lehdestä tai messuilta näkee jonkun ihanan idiksen, että voi vitsi, ton mä haluan toteuttaa ja sitten sitä vaan ryhtyy. Että kyllä se jotenkin niin kuin toiset liikkuu ja käy kaikissa liikuntaharrastuksissa tai sitten ne metsästää tai mitä nyt ikänä tekeekään, niin sitten mä teen näitä. Tää on niin kuin mun juttu ja tää on ollut jo pitkän aikaa mun juttu, että ihan tenavasta saakka on kyllä tehnyt aina jotain käsilläni.